Hei, tulityöpätevyys tarvitaan, kun tehdään tulitöitä. Tulityö on työ, jonka tekemisessä syntyy kipinöitä tai jossa käytetään liekkiä tai muuta lämpöä ja joka aiheuttaa palovaaraa. Tulityökoulutus antaa sinulle tulityöpätevyyden. Tällä videolla kerron sinulle, mistä löydät tietoa alkavista tulityökorttikoulutuksista. Etsinnässä kannattaa lähteä liikkeelle Suomen pelastusalan keskusjärjestön sivulta spec.fi. Valitse etusivulta ylhäältä koulutus, turvallisuuskortit, tulityö ja katso kurssien ajankohdat ja sijainnit. Saavut kurssihakuun, josta löydät oman alueesi haussa olevat tulityökurssit. Lisätietoja voit kysyä meiltä koulutusneuvonnasta.